Et heitä. Vittu se ei näe mitään. Aika pahassa jurssa ollut. Se on kuollut. Siis onko siinä mukaan joku? No. No käy kysymässä. Enkä me. Okei. Vai. En minä ainakaan näe mitään. Sala... Ei siinä ole kättä. Ei tonne mahu ketään tonne alle. Se jotenkin silleen sivuttaa siellä. Ei saada. Mitä tuntuu? Mä saanko se sanoit? Hyi. Minäkin näin, kun se heiluu vaan se peitto. Se hengittää. No, kyllä se varmaan huomaa, mutta ei se nyt kehtaa tulla sieltä moimaan suuntaan. Täällä oli ollut joku juoppo. Sitten ne oli... Niin. Sitten ne oli heittänyt kuseiden päälle ja lähtenyt, niin se oli vaan heränyt. Muistan, mutta en muista kuka. No en minäkään muista kuka. Just joku Joni. Niin. Sitä pahta kun ei lähde. Vittekö tu tuossa lähellä vaan ihan innossa jotain tekemään? On sillä keskimisen pois. Vittu. Oikeesti. Nyt tuntuu, että se on heittänyt tätä keppiä. Se nousi. Tai ei tiedä, onko sulla on pitempää keppiä. Ei kun niin. Siis se... Hengittää. On se elossa vielä. Ei saa. Tuleeko kännissä? Hengittää. Nouse ylös. Nouse nyt ylös. Poliisi! FBI! Toisen kuulosta. Saatana. Mitä? Tää pullon. Se on ihan varmasti tukehtunut sinne peittoon. No niin, tää on ihan paksu toi. Tai sit... Mikä tää ovi on tossa? Ei toi ovi. Kun heitä liian. Tosta keskellä. Hitto, että on Ottakaa tuossa ne jutut pois. Miettikää siitä juuri. toi ikkuna. Hitto, ne on tällä puolella. Oi saatana. Noin vittu, kun ne on tällä puolella. On niin. Työntämällä tällä puolella. On varmaan kiinni. Ota sit toinen.
Mennään. Elä! Haluan nähdä. Näkyy. Saatana, en mä näe. No. Ihan. Mä haluan nähdä. Se on mälli. Tämä nostaa. On se. Mennään sinne. Niin silleen trausta. Niin. Hyi. Liikku. Niin. Äly. Nyt. Siis kääntyks? Ei se kääntynyt mutta vaan. On vähän. Älä kiusaa sitä. Tuo oli sörkky.